Morjes kaikki, tässä on Korreli, eli Adventure Quest Worldsin pelaaja. Ja tämän videon aiheena on uusi tämä päivitys, eli Wheel of Doom, Spin the Wheel of Four Prizes. Ja mikä tämä Wheel of Doom sitten on, se selviää nyt. Wheel of Doom on tällainen, miten sä et sanois, tää on tällainen peli, joka niinku, jossa niinku arvotaan sulle joku palkinto yhtä tikettiä kohti. Ja sitten siis ilmaispelaajat saa ilmaisen yhden tiketin kuukaudessa. Your next free spin unlocks on the first of the month. Eli kerran kuukaudessa ilmaispelaajat yhden ilmaisen tiketin ja legendat saa sitten your next free legend spin unlocks once every day. Eli memberit eli legendat saavat yhden tiketin per päivä ilmaisen. Eli tässä on yksi hyvä syy, miksi kannattaa ostaa memberi. Ja, tai siis yksi syy lisää. Mutta siis, mikäli ymmärsin tekstistä oikein, niin jokainen, aina kun sä asetat tämmöisen ilmaisen, niin sun täytyy käyttää se päivässä, koska ne ei stakkaannu mitenkään. Eli jos et sä käytä sitä ilmaista spiniä, niin sulla on seuraavana päivänä se sama spin, eli se ei niinku stakkaannu. Eli esimerkiksi jos odotat 10 päivää, niin et sä saa 10 kertaa käyttää, vaan se on se kerta sitten. Eli joka päivä täytyy aktiivisesti mennä tätä rullaa pyörittämään. Ja tätä voi sitten myös ostaa niitä. Doom-tiketti, 200 Adventure Coinsia. Stack of Doom-tiket tulee tietysti halvemmaksi. Koska jos kerrot nyt esimerkiksi 210, se on 2000, sä saat 500 Adventure Coinsia vähän niinku alennuksen siitä. Eli tämä siis, jos haluaa ihan testin mielessä tätä, niin tämä pyörittää tätä sillä niin kuin sä haluat vähän niinku yhden pyörityksen esimerkiksi päivässä lisää, niin ostaa tämmösen, mutta jos sä tykkäät oikeasti pyörittää tätä, niin monta kertaa niin kannattaa sit ostaa tämä. Ja mitä sanottavaa tällä kääpiäsväkillä sitten on. No. Joo. Ja tästä siis näkee näitä esineitä, tässä ei ole kaikki. Voi saada esimerkiksi Desolate Spinin, Doom Blade of Oven. Nähän on siis vaan tämmösiä kaikkiin aseisiin lisätty Doom. Ja ne on melkein samoja kaikki, mitkä tässä pelissä valmiina on jo jossain. Mutta joo, nämä on siis vain esimerkkejä. Niitä on enemmänkin. Sitten Doom, Exokatana, Pinshoku, Doom Phoenix Blade plus 5. Mä en tiedä, että onko tämmöistä sitten tässä pelissä oikeasti ennen ollut vielä. Vai onko tämä nyt vasta tullut tämä plus 5 tähän. No siinä on yksi Phoenix Blade lisää kuitenkin. Sitten Doom Red Star. Doom Sun's Sword, Doom Soul Ripper, Titan's Doom Cruiser, tämähän on siis se eri versio siitä, tai Doom, vähän niin kuin Doom-versio siitä normaalista Cruiserista, minkä saa tuolta siltä Titan, Blood Titanilta, missä on se 0.1, vai oliko 0.3, mutta kuitenkin todella, taisi olla 0.1 tai sinne päin, niin dropperatte. Tää on siitä vaan tämmönen versio. Ihan saman näköinen muuten. Että turhaan sitä kannata niinku hakata, jos haluaa tämän niinku, niin tää on ihan saman näköinen kuin se. Kannattaa mieluummin pyörittää tätä rullaa sitten. Doom Hidden Partage Previewia. Siinä on sitten viimeinen tästä aseista siis. Sitten Armorit, Doom Composer, Doom Ice Jester, Doom Pirate Captain, Doom Rotting Naval, Doom Sand Knight, Doom Solitaire Warrior, Doom Symbiote, ihan ok tämä, Doom Typikenas, ei mitään ihmeellistä, Doom Toka, Doom Wolf Wing, Escherion's Doom Rope ja Phoenix Plate. Ja sitten on kypärät, Doomaiset Foul, Bordeaux, Doom Pirate Captain Elegant, en tiedä, hat, Doom Typikenas Face, Doom Wolf Wing Mask, Escherion's Doom Helm. Ja sitten on viitat. Doom Rocket Pack, Doom Wolf Wings, Wings. Jännä. Ja sitten Tentacles of the Doom Overlord. Ihan hieno tämäkin.
Mutta kuitenkin tämänkin saa helposti muut. Ja tämä päivitys tuli siis viime yönä, eli vähän aikaa sitten voisin sanoa. Ja mä nyt viime yönä pyöritin tätä rullaa jo ja sain sitten kaksi, no en mä mitään esineitä siitä saanut, koska se oli testi. Ei sit saanut muuta kuin näitä XP-haureja ja 10 000 goldia ja sitten jonkun sen boosti jutun, mä en muista sen nimeä, mutta kuitenkin mä näytän nyt tässä kaikki, mitkä mä oon saanut ainakin tämän päivän aikana. Mulla oli siis 3 spinniä ja mä sain sitten, niin kuin mitä yleensäkin tulee, niin siinä tuli sitten Doomstrike Doubtia 3. Multa oli kadonnut nää pankista yön aikana. Aika jännää sinänsä. Ja sitten mä sain näitä. XP, oliko se nyt, muista, eikö tossa jo, Doom XP boosteja, onko sitten nimikin vaihtunut, ilmeisesti jo, noita sain eilen 2 ja nyt sain tänään 3, ne ei ollut kadonnut minnekään pankista, näiden nimi siis vaihtui, näiden nimi oli vielä eilen, ainakin eilen, tai siis oikeastaan tänään, mutta viime yönä, XP Boost, ja se oli siis täällä listan alhaalla. Näitä oli siis 3 XP Boosta, mutta se nimi on vaihdettu. Ja siitä sen enempää, ja mitä esineitä sitten mä oikeastaan on saanut, niin meikäläinen sai Titans Doom Crusherin tänään, ja Doom Creeper Legin, ja sitten kypärän Black Rook Reed Helmi. Ei nyt mitään ihmeellistä, mutta nyt ajattelin nostaa tätä lisää noita tikettejä nyt, tai jostain ensimmäistä kertaa ja katsoa mitä sitten tulee. Nää laitetaan nyt tänne jäähylle. Katsotaan mitä meikä saa. Kuten huomaatte, niin, tai huomasitte, niin jaha, ei mitään. Mulla oli vähän noita vähän ekstraa tossa noita esineitä enemmän, mitä niinku tilaa. Se nyt on bugi vaan ja sitä kannattaa välittää, bugittaminen tietysti käy sallittua. Mut sit ostetaan noita tikettejä ja pyöritetään. Tässä mitään sen ihmeellisempää. Eli kun painat tästä tai tästä, niin siinä tulee automaattisesti kauppa auki, jos ei sulla ole niitä tikettejä. Nyt ostetaan näitä sitten 10 tuon vereen. Ja nyt katsotaan sitten tässä kaikkien nähden oikein, että mitä täältä tulee. Ja toi piti laittaa kans pankki. Se siinä olikin. 10 noita. 10 spinnissiä jäljellä ja sitten katsotaan mitä tulee. 10 000 goldia tulee aina ja Doom Dynamite. XP Boost One Hour. Siinä on vieläkin sen nimi XP Boost One Hour. Mä en käsitä minkä takia sen nimi on tommonen, mutta ei sitten enempää. Spin uudestaan. Jaha. Doom Wolf Wing Warrior Armor siis. Vielä. Joo, Doom Wolf Wing Mask. Mielenkiintoista. Odogura Blade, ei mitään ihmeellistä task. Ei nää mikään oo mikään niinku sillä ihmeessä Doom Karma Army. Mä ihan, tää on hyvä se, tässä on se hyvä puoli, että nää on AC-itemeitä kaikki. Ettei tarvitse pelätä, että tila loppuu. Doom Madness of Chaos. Mielenkiintoista. Tentax of Doom Overlord. Mielenkiintoista. Doomings of Ishvar. Sitten vielä yksi jäljellä. Joo. Eikä tullut mitään muuta. Doomstring Doubt. Kävi huono tuuri. Täytyy sanoa. Voisin nostaa lisää nyt, mutta katsotaan. No niin, siinä on tommonen. No katsotaan sitten, mitä mä oikeastaan sain. Eikö, ei nää kaikki muuten oo kaaseesineitä. Katos vaan. AC-esineet on varmaan sitten ne, jotka
Ne mitkä oikeasti on tässä aseisiin. Tää ei oo aseisiin. Mä en tiedä mitä mä tällä teen. Katsotaan sitten mitä mä sain kuitenkin. Mä sain siis tämän. Enkä sano mielipidettä näistä, sitten mä sain tämän. Dynamiitti. Joo, on jännä. Ja armoreita sitten tuli aika iso määrä loppujen lopuksi. Se oli kaksi, tuli tämmönen. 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 Ei tää tullu. Tässä muuta. Tämmönen. Tämmönen. Sitten tuli tämmönen. Aika outoja. Mua vähän ihmetyttää, miksi toi yksi sinne ei ole AC. Kai sinne joku syy, sitten tommonen. Sitten tuli tietysti näitä 10 ja näitä 10 ja goldia 100 000. Otetaan vielä yksi kierros nopeasti tästä. Yksi kierros vielä. Eikä enempää sitten. Aina ei mulla täynnä toi inventori. Siellä ei oikein tilaakaan. Laitetaan nyt tää Odocore Blade sinne sitten vaikka. Joo. Huono tuuri kävi voisin sanoa. En pieni huono. Tuolla on, eikö kato ne muut, eikö hä? Joo, ne meni jonnekin. Niin mahtoi mennä ne. Joo, ne bugittaa vähän jotenkin. No ei sillä merkitystä. Tai bugittaa toi. Ei sillä nyt ole merkitystä tässä vaiheessa. Otetaan nyt seuraavat satsi vielä. No niin. Get more. Kauhean kallista vedetään vielä kerran. Kerran sitten. Joo. Dunk Dragon Club. Two Wings of the Abyss. Joo. Doom Tipikenas, voi Jeesus. Doom Wolf Wings, mielenkiintoista. Tässä mitään nyt oikein. Doom Realm Guardian. Kauheasti armoreita näyttää tuleva. Health Potion. Se oli ensimmäinen potioni. Doom Dragon Blade, mielenkiintoista. Erittäin mielenkiintoista. Ei tullut mitään mielenkiintoista. Huono tuuri voisin sanoa taas. Trislayer Armor. No sitten vielä kerran, katsotaan mitä tulee. Obsidian Blade. Ja katsotaan ne sitten nopeasti tässä ja sitten video saatetaankin loppuun. Eli noita tuli 10 taas, noita tuli 10, sitten tuli Heal Potioni, kyllä mä en oikeastaan tee mitään. Doom Dragon Blade. Obsidian Blade. Tuli aseita enempää? Tuli Doom Dragon Club. Sitten asettiin kypärät ensiksi, jos niitä tuli. Ei tullut kypäröitä. Tai kypäriä tuli Vinkseen, noin. En tiedä arvoa, eikö mua kiinnostakaan ne. Ja sitten ne armoreita tuli. Kolme. Voi olla, että missä sinne jotkut esineet tässä nyt, mutta sillä merkitystä. Doom Real Guardian. Doom Tipikenas. Se näyttää vähän oudolta. Sitten Trislayer Armor. Niin noin tommoset. Ja sit laittaa ne pankkiin ja se video onkin sitten siinä. Joo, eli kokeilkaa ihmeessä tätä ja kokeilkaa tätä ihmeessä. Nyt on aika sanoa hyvästi. Eli moro.